No niin, täällä minä, Niko ja Jake kuvaa. Niin, tänään me tehdään kaikkea juttua näillä kuminauha-aseilla, mitkä me ollaan itse värkätty. Ai vittu! Se on mun sormi just. Nyt sä oot kuollut, Niko. En oo. Osu. Eihän. Osuha. Mä en tuntenut mitään. Oi vittu. Tää oli se meidän. Tulee. Tästä lataan tää se. Ja ammun. Älä nyt. Ei rauha. Rauha. Rauha, kato. Jos sä ammut. Kato. Ammu maahan. Oi vittu. Ammuit sä mua. Enää. Ja, kato, mulla ei oo yhtään nyt tässä. Siinä on 2. Niut ei oo ladattu. Ei ota. Joo, ja nyt tulee toinen osa sit myöhemmin. Se olisi murha.